Oulun kaupungilla on yhteisötiloja eri puolilla Oulua. Yhteisötilat, eli tuttavallisemmin asukastuvat, ovat yhdistysten ylläpitämiä, kaupungin tarjoamia tiloja. Ne on tarkoitettu kaikkien oululaisten käyttöön. Olet tervetullut yhteisötiloihin viihtymään tai harrastamaan. Voit myös käyttää tiloja erilaisten ryhmien toimintaan. Tule vaikka ruokailemaan, lukemaan päivän lehdet kahvinlomassa tai käyttämään erilaisia palveluita. Jokaisen yhteisötilan palvelut ovat keskenään erilaisia. Tällä videolla tutustumme kävijäkokemusten kautta toimintaan. Lähde kanssani nyt kurkistamaan eri yhteisötiloihin. Mä harrastan roolipelaamista ja mä oon tehnyt tätä semmoset 20 vuotta. Mikä siinä on parasta itselleni, koska se on yhdistetty lautapeliteatteri. Yleensä tosta sisään tulee ekana ihmiset, arjen kuulumiset vaihdetaan, moikataan. Ne, joilla on eväitä mukana, niin saattaa syödä ne tossa. Sen jälkeen pelijohtajat ottaa ilmoittautuneet pelaajat mukaan, me mennään eri huoneisiin. Sen jälkeen tuo pelijohtaja kuvailee maailman pelaajille ja mitä tapahtuu ja pelaajat hahmoineen reagoivat siihen. Lähti tuo aikaisempi paikka alta meiltä ja sit me löydettiin netistä tää Tuira asukastupa. Et se oli kaikkien jäsenten, sen hetkisten jäsenten kannalta ainakin niin kaikista parhain sijainti ja se oli myös meidän budjetille tosi sopiva. Mä silloin erosin. Mä muutin Lapista Ouluun. Mulla aika rankka avioero oli siinä. Sitten tuli masennusta ja mä sairastuin fyysisesti. Ja TE-toimisto ehdotti mulle tämmöistä kuntouttavaa toimintaa. Pääsin Puolivelkankaan suuralueen asukasyhdistykseen. Ja toimin kahvilassa Tuira uimarannalla. Tein siellä kaikkia, mitä kahvilatyöhön kuuluu. Kun pääsin kuntouttavaan, niin se tuntui tosi hyvältä päästä yhteisöön ja olla hyödyksi. Kuntouttavan jälkeen menin työkokeiluun, jossa olin 3 kuukautta ja siitä palkkatuelle vuodeksi. Tein kotipalvelutyötä, tein ruokia, lämpimiä ruokia, kävin apteekissa, kaupassa. Olen nykyään Puolivelkankaan suuralueen asukasyhdistyksen hallituksessa varapuheenjohtajana. Toimin vapaaehtoistyössä myös. Haluan auttaa täällä muita. Meillä on ollut kuntouttavia nuoria ja he ilmoittaa mulle, milloin ne menee naimisiin, tuunko häihin, kuka on saanut vauvan. Aivan ihanaa, että pitävät yhteyttä. Käyn Artturin tuolla joka arkipäivä syömässä maittavan kotiruokalounaan ja käytän myös ompelun palvelua. Esimerkiksi nahkatakin kavennus onnistui hyvin. Ja samaten ATK-puoli palveli, kun mulla oli digiboksi-ongelmia ja kännykkäongelmia. Niin tulen Artturin tuolle arkiaamuisin normaalisti 9:30 aikaan. Ja lounas alkaa tunnin kuluttua. On tullut tutuksi muutamia ruokailijoita. Heidän kanssa juttelen. Ja pari kertaa viikossa teen vapaaehtoisesti servettä ja taittelen. Yhteislavutilaisuuksissahan mä täällä käyn ja nämä on oikein tosi piristäviä, että se päivä on kokonaan erilainen. Tuossa laulussa jotenkin tuntuu niin kuin itsensä tyhjentäisi. Että se on semmoista voimaa antavaa, sanoisiko. Ja sitten se bingo. Sehän se on sitten kans. Ja meillä nyt on ollut 2 kertaa on tämä karaoke-laulu. 75 vuoteen sai palata. Muistan ne ajat, kun tansseissa rupesi kulkemaan ja muisti se tanssitettava.
melkeinpä tuntuu, että muistaa puheetkin, mitä on puhuttu. Että kannattaisi ihan tämmöisiin paikkoihinkin mennä. On aikaa 23 vuotta, kun mieheni on kuollut. Ja siitä lähtien olen asunut yksin. Se on päivä pelastettu, kun täällä käypi. Mähän toimin täällä yhteisötila Alvarissa tämmöisenä maksuttoman kahvilan pitäjänä aina keskiviikkoisin. Leivon täällä sämpylöitä, pullaa, piirakoita ja teen kahvia ja keitän teetä. Ja nyt on sitten loppukuusta on ruvennut tekemään täällä myös kasvissosekeittoa, että täällä Toppila-alueella asuu paljon pienituloisia ihmisiä, niin se on heille ollut sitten ihan mieluista. Kun minä olen päivällä tässä kahvilassa, niin tännehän tulee sitten ne Prikkakiertoon hankkeen ruuat aina keskiviikkosi, että täällähän toimii tämmöinen yhteisökeittiö. Että minä olen vähän niin kuin semmoinen koordinoiva henkilö ollut tässä näissä käytännön asioissa. Yhteisöruokailuhan tapahtuu sillä tavalla, että meillä on täällä 3 vakituista vapaaehtoistyöntekijää ja he tosiaan tekee sen ruuan. Ja täällä käy paljon tämmöisiä yksin asuvia eläkeläismiehiä sitten syömässä. Ja käy siinä sitten myös mukana semmoisia nuorempiakin. Vapaaehtoistyöstä olen saanut itselleni sisältöä, uusia ystäviä ja auttamisen iloa. Mä oon niin kuin lukion jälkeen aika monenlaista kokeillut ja miettinyt, että mitä voisi niin lähteä opiskelemaan. Pitkään luulin, että mä haluaisin niin kuin korkeakoulututkinnon opiskella ja sitten tuossa työttömyysaikana niin rupesin miettimään vähän erilaisia juttuja sitten ja ravintolalla kiinnosti mua ja sitten kun tänne haettiin kokkia justiin, niin mulla on siitä kokemusta, että on nuorena käynyt keittiössä töissä ja sitten mä olin tuolla varusmiespalveluksessa, laitettiin laivakokiksi siellä. Mä kuulin tästä palkkatuesta silleen, kun se tuli niinku työnantajan kautta puheeksi, niin sitten mä varmistin sen asian tuolta TE-palveluista, että mulla täyttyi se ehto siinä. Ennakkoon mulla niinku tässä työssä ehkä eniten jännitti se, että osaakohan sitä niinku on mitä tässä vaaditaan. Ja sitten se niinku oma jaksaminen. Mutta oikeastaan se on ollut yllättävän paljon niin kuin saanut työkavereilta sitten sitä opastusta ja tukea niin kuin siinä alussa etenkin. Niin sitten sitä helposti niin kuin oppi kuitenkin tämän työn ja tullut niin kuin semmoista varmuutta tuohon semmoiseen itsenäiseen työntekoonkin, mutta sitten myös niin kuin tiimityöhön. Mä kun tuun perjantaina 10 aikaa tänne Korvensuoraan asukastuvalle, täällä on pizzaperjantai, niin täällä on tuttuja ihmiset, päivän polttavia asioita jutellaan ja sitten puhutaan kaikista harrastuksista. Kalastuksesta, metsästyksestä, marjastamisesta, mehujen tekemisistä, sun muuta. Sitten siinä kun on juteltu joku tunti 2, niin sitten on jo pizzatkin tehty ja sitten saadaan kahvia ja pullaa ja tämä asukastupahomma, niin tämä on kaikille, ei joku tietty porukka, vaan se on kaikille. Mä oon itse kertonut naapureillekin, menkää nyt sinne, että siellä on se. Minä oon monta tuonut mukanakin, kun mä oon tullut tänne. Lähden mukaan. Kyllä ne sitten, kun ne käy yhden kerran täällä, niin näkee, että tännehän voi tulla kuka vaan. Kyllä ne sitten tulee. Tällä videolla näit muutamia yhteisötilojen toimintoja. Jokainen yhteisötila on omanlaisensa ja niissä on keskenään hieman erilaisia toimintoja. Yhteisötilat tarjoavat edullisia palveluita alueen asukkaiden käyttöön.
Ja mikseipä yhteisötilaan voisi saapua kauempaakin. Harrastaminen tiloissa on mahdollista kenelle vain. Saat käyttää kaupungin yhteisötiloja nimelliskorvausta vastaan. Pääset käyttämään tiloja esimerkiksi astelemalla paikalle aukioloaikana. Jos haluat käyttää tilaa harrastustoimintaan tai kokoontumisiin, voit varata vuoroja soittamalla puhelimella suoraan yhteisötilaan. Yhteystiedot löydät kootusti kaupungin verkkosivuilta ruudussa näkyvästä osoitteesta. Löydät yhteystiedot myös kunkin yhteisötilan omilta nettisivuilta. Tule sinäkin yhteisötilaan viihtymään